Joo, tosiaan äsken kyykkäsin ton 172 puolisen kakkosen. Mulla olisi vähän penkkiä lyhyillä palautuksilla. 87 puolos ihan hyvä paino. Niitä on nyt mulla viimeinen lämpö. Sitten mulla on sen jälkeen mave. Katsotaan miten liikkuu. Joo, tosiaan nyt on vähän pitempi päivä tällä salilla, kun oli tuo raskas kyykky. Pitäis penkkisutkut kevyesti liikkua, kun huomenna mulla sitten saa olla 7,5 kakkonen. Ja jos se liikkuu hyvin, niin mä saa olla 10 kakkosen. Tatsan koulutan penki ja 30 sekunnin palautus 3x3. Ainut huono puoli, niin mulla ranteet puuttuu, kun mä en pysty pitämään tankoa tässä, kun mulla on niinku tällä tosi notkolla se mun ranne. Ja se painaa tohon kohtaan se tanko. Niin se sattuu tosi paljon sitten käteen pitää ilman rannetukia, niin pakko pitää rannetukia. Niin katsotaan nyt miten pahasti puuttuu noin käet. Otan ihan täältä sekuntikello ja katon, että tullaan varmasti 30 sekuntia. Tosiaan mulla on tuo kyykky. Se nyt on koskenut tohon oikeeseen lonkan koulusta aika paljon. Mä en tiedä mikä siinä on nyt vähän kiristää. Nyt se kiristää vähän penkissäkin, kun otan ton kaaren, mutta eiköhän se siitä. Katsotaan, että sattuuko se maveessa. Luultavasti ei, mutta ei sitä tiedä. Eiköhän se 30 sekuntia on jo mennyt. Joo, tosiaan mä tein sitten vielä tähän suoraan 3. sarjan putkeen ilman mitään välihöpötyksiä. Joo, tosiaan ei ihan mikään kivoimman tuntunen variaatio tohon penkille. Mutta uskon, että auttaa vähän se tossa penkissä. Kyllä sen kohta näkee. Joo, mä laitan painot pois ja ruvetaan sitten vetämään maasta. Joo, tosiaan. Nyt ois mave vuorossa, mä vahan kaikki vermeet. En tiedä yhtään mikä tuli tälle kameralle, kun se ei sitten yhtään tarkentanut tässä maveessa, mutta kyllä te näette nyt mitä tässä tapahtuu silti. Joo, tosiaan siinä oli tän päivän reeni. Saldona on 172,5 kyykky kakkonen. Siinä oli mun entinen altaan PR on tosiaan 170. Sitten penkissä 87,5 3x3 30 sekunnin palautuksilla. Tempomaveissa eli 3 sekunnin laskulla, niin 1x3 157,5 ja 2x4 145 kiloa. Mä tein vielä takareisia 2x8 RP9. Mulla olisi huomenna sitten vuorossa kuningasliike eli penkki. Pitäisi ottaa kakkonen 107,5. Jos se liikkuu hyvin, mä otan suoraan 110 kakkosen. Mulla on torstaina tosiaan sitten 185 suunnilleen kakkonen maveessa. Pitää katsoa sitten, että joo, mä huomennakin luultavasti koko reenin kuvaan. Mutta joo, no nähdään huomenna sitten. Sama videohan tää on teille pari sekuntia. Mulle tää on kokonainen päivä tässä välissä. Nähdään huomenna sitten seuraavan kerran. Joo. No niin, nyt on uusi päivä ja uusi reeni tosiaan. Mulla on nyt se penkkireeni. Eli tänään koitetaan saada 107,5 ainakin kakkonen ja jos kulkee hyvin, niin mä laitan 110 kiloa.
Tällä hetkellä mä tosiaan oon hakemassa Antonia. Anton nykästä tuolta kotoosa. Aika pirkkä Grigori. Oli kyllä vähäs. Me lähdetään siitä kahdesta reenaamaan. Katsotaan mitä siitä tullo. Onks Annulla tempomove? Joo. No se on ihan paska. Se on paska. Niin näyttää olevan ennen. Eilen teessä olla 5-7,5 kolmosen kun mä tein. Ja sitten 2 kertaa 4 5 tuntia sitä kuolla. Niin. No ei ole vielä tullut hyvältä, mutta siis... Ei vaan muuten ois kyllä, mä siellä Mannilla vielä joku... Mulla meni kyyti tossa vähän aikaisemmin. Ai niin kun sä sitä vähän valitit. Kyllä leis. Sentään sulla se on pääliikkeenä eikä toisena liikkeenä. Oota mun pitää tuon reilun. Vip. Sehän meni. Paljon sä laitat 2.15? Eikö 1.5? 2,5. Koko vet! 112,5 kilon hyppy. Eikä tunnu mitään. Yeah. On even on my off days, right? Even when I'm off base, life living like tomorrow ain't promised to me. Gotta get it today. Why wait? Too late. Never heard it always. On time, my way, or the highway. My state, not safe. Need grace, need love, need God, need faith. Betray, cut ties. First time, first take. Worst case, wordplay. My home, my stage, my place. Less you, more Ye, more Drake, more M, more Dre, more Cole, more Kendrick, more names. Corday, Sean Black, my list, my names, my picks, my taste, my fate in my own hands. Hand it over to you, no chance. Wanna get the job done right, I do it myself. Oh yeah, I am what they wanna be, who they wanna see, the big man. God's plan, got a problem with the boy, take it up with him then. Iconic, who won it? Heard that you was looking for the smoke, huh? Catch me on a bad day and you might find it. Fine dining, flying private. Couple things that I could easily afford to do. A couple things that you don't know a thing about. You might have read about it, heard about it, thought about it, dreamt about it, played it out inside your head. But what I'm doing for a living isn't something I was taught. You either got it or you don't got it, and you don't got it. I'm the co-signer. 20. Minä Vielä. ainakin laitan 20. Ja sit kun mä rupeen tekemään niitä toinen pois. En mä saa, ei. Co-signer, you the broke artist, I'm the captain, and you in coach flying. I'm the lead role, you in the background, yeah. I'm the star player, you the mascot, yeah. I'm the future, you the past old timer. I'm the truth and you the bold-faced liar. I'm the CEO and you the customer. I'm the frontman and the ghost writer. I'm the creator, I'm the director, I'm the hit maker, I'm the empire. I'm the shot caller, I'm the showstopper. I'm the real one, you the fake knockoff. Jaw drop, headliner, top gunner, head honcho, eye catcher, real stunner. Y'all got it, new topic, Ye's Docker. Memory was inspirational to me, I love watching. Lames try to keep stars in the dark just cause they afraid of you. Funny how they switch up quick when they realize that your name buzzing. Funny how they all wanna hop on board when they see the wave coming. Funny how they wouldn't put me on a tour, now they hit me up and say I hope you're doing well, we should do a tour or something, man, stop! We ain't doing nothing, got my own thing going, that's the way I like it. Too many cooks in the kitchen, that's a problem I ain't never gotta worry about. 12 people on a song, man, to each his own, but for me, that's a little wild. Got enough people in my business, I don't need another hand dipping in the pot. I don't need nobody showing me the ropes, I don't need you telling me to do my job. I don't need to hear you say that I'm the GOAT. I don't need you asking me to switch a style. I don't need you laughing when I tell a joke. I don't need you faking, trying to crack a smile. I don't need you, I don't need you, I don't need you telling me it's been a while.
Joo, moro! Nyt on 3. ja viimeinen päivä, mitä mä kuvaan tän yhden videon tosiaan. Nyt mä oon menossa tekemään mavea. Mulla olisi tarkoituksena tai tavoitteena ottaa 185 kakkonen. Mulla on voimannosto SM:ssä tosiaan jäi toi 185 lukituksesta kiinnittää silleen, kun mulla lipes otteesta, niin nyt mä otan sen kakkosena ja katsotaan, että miten liikkuu. Tosiaan jos mä otan ton 185 tosta maasta kakkosen, niin sit mun tän viikon SPD-yhteistulos on 467,5 kiloa, joka on parikymmentä kiloa päälle sen mitä mä otin silloin voimannosto SM:ssä. Ja nyt mä otan ne kakkosena, eli ihan hyvää kehitystä tosiaan tullut. Onhan tässä toki painokin noussut 65 tähän 73. Nähdään seuraavan kerran sitten salilla. Tosiaan nyt on tän videon niin viimeinenkin päivä kuvattu purkkiin. Tosiaan jäi ihan hyvä fiilis näistä mun nostoista, kun nyt kyykkäsin 72,5 2 kertaa. Sitten penkkasin 110 kakkosen ja sitten vedin maasta tuon 185 kakkosen. Joo, yhteistulos on nyt tältä viikolta 467,5 kiloa. Ensi viikolla mulla olisi vuorossa sitten ykkösiä.
suunnilleen 180 kyykky. Penkissä ehkä 115-117. Vähän riippuu aika pitkälle mille tuntuu ja mitä valmentaja laittaa. Ja maveessa ehkä 195 siihen johonkin 195 alle tai päälle. Sen näkee sitten. Tosiaan ei oo enää pitkäaikainen kisoihin, kun mulla on 25.5. kisat. Niissä tavoite saa se 500 kg yhteistulos ja joo. Kiitti kun katsoit, eiköhän me nähdä sitten seuraavassa videossa. Se ois moro! Kaava. Kato 10. Kova. 20 senttiä, niin on. Mikä hirviö on. Euro 20. Ja mä otan ne talteen. Kato nyt mä en 10 senttiä voitellut. Aika helvetin hyvää löytyy. Oho. 20 senttiä. Tänään pelipäivä. Oho. Tupla. Tässä on kaikki rahat. Mitä syötit? Onks tuolla? Näin. Pitää uskoa. Nonni. Silloin aika näitä lopettaa. Se on tarkoittaa isoja voittoja. Aika rankka. 8. Onnea tuplaksi.